Tämmönen idea. Sitten noin päin. Ja täällä on varmaan sitten tosi pimeä. Joo, sitten tää näyttää totta kai yöllä pimeässä paljon paremmin. Nyt se on vähän... Siis vähänkö ois pähe, kun ottais noin puut, menis tuohon pihalle ja pikkusen antais soihtua niille, että se musta reuna. Siis mä oon ihan samaa mieltä, mutta siinä on hyviä ja huonoja. Hyvä puoli on se, että kun nämä puut on valkoisia, niin sitten ne heijastaa tuota valoa. Niin. Niin, mä testaan sen jossain kohtaa sitten semmoisen osittain poltetuillakin puilla. Just. Ai toi näyttää ihanaa. Toisella puolella pitää olla kans lisää. Joo. Se vähän isompi. Oho, mä vois kans piisottaa tuon yhden nurkan tuosta, niin se saa menee tuo. Sitten tää täis pistää valot pois. Tää voi kyllä laittaa varmaan kirkkaamassa kuvia, että se... Tai sitten tuolla pitää ehkä laittaa joku pari kannoa tuolle lavallisen, että se ei ole ihan nykyinen. Joo, ei siis tuota ei kirkkaamassa. Kyllä, sitä ei saa.